Avoritun neljän asiassa. Aika pitkään Tampereella on ajatus, että näitä yli 100-vuotiaita rakennuksia ei enää pureta. Siis fabrikissa, jos näyttää tällaista kaupunkaisesta, että on tuhottu. Ja nyt jostain syystä on taas tämmöinen käsittämätön henki, että tämä suojeluarvoja ei ole. Nyt vedetään suoria teitä, koska se on hyvä velimeininki nyt tuolla. Se on vaan Tampereella enemmän. Tämä päätöksenteon läpinäkyvyys on vähintäänkin kyseenalaista. Ja sitten myös kyseenalaista se, että kun nyt on selvinnyt, että aikaisemmin silloin, kun se aluetta on suunniteltu, niin se rakennusmassa on silloin sovittu tai ajateltu laitettavaksi sinne pohjoispäin. Ja siinähän on tulossa yksi teknologisen rakennus. Ja silloin siinä rakennusmassan määrittelyssä oli nimenomaan ajatuksena se, että se tavara-aseman ja morkun alue säilyy tämmöisenä yhtenäisenä rakennushistoriallisena ja kulttuurihistoriallisena tilana. Miten teidän mielestä tämä tavara-aseman tilanne pitäisi ratkaista, koska selkeää on, että tämmöisenä tämä tilanne ei voi ainakaan jatkua? No sitä on esitetty uudenlaisia linjauksia. On myös kritisoitu sitä, että se suunnittelu on ollut heikkotasoista, koska lähtökohtana on ollut se, että tavara-aseman pitää purkaa. Tavara-asema säilytettävä! Tavara-asema säilytettävä!